ja ainut ja oikea. T70 710. Katsotaan mitä tää oikein vittu yleensä tää kamera. Muka videoinen kesto on vaan 33 sekuntia. Joo. No se on 15 videoa. Kaikki on 33 sekuntia. Pidäkkölä studiossa. Ja PS-pyläyverillä ne on ihan ok. Minuutit kohdallaan, mä en tiedä nyt sitten mistä tää on kyse. Mistä on kyse? Joten tässä lähdin sitten törkkään ja palauttelemaan. Testaan lisää, toivotaan luotettava peli vai tehdäänkö täällä vain yksiä pitkiä videoita vai yksi kappale ja kuinka pitkä tulee vai onko muistikortti jo korruptoitunut. 50 muistikortti korruptoitunut sitten juu. Kuinka paljon saat yhteen kassiin mahtuu? Tärkeä olen huippulukemia. Näin, 6, 7, 5. Nappula ei toi. Näin. Taisin kuvia tunnelmiin.